Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Elina jo esittelikin minut. Olen Sanna Kailanto ja toimin erikoissuunnittelijana täällä Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella. Ja olen iloinen, että olen päässyt puhumaan tänne vähän kannabis- ja lakiasioista ja mitä maailmalla nyt sitten on niissä asioissa tapahtunut. Eli siis kannabiksen asema lainsäädännössähän vaihtelee maailmassa maittain. Mutta suurimmassa osassa maailman maita kannabiksen myynti ja jakelu on laissa kielletty. Ja suurimmassa osassa maita myös sen käyttö ja hallussapito on laissa kielletty, niin kuin Suomessakin. Ja tällaisen nykymuotoisen huumekontrollin tai huumausainekontrollin voidaan arvioida alkaneen jo noin 50 vuotta sitten, kun laadittiin tällaisia kansainvälinen sopimusjärjestelmä, eli YK:n Single Convention on Narcotic Drugs on vuodelta 1961, ja sen lisäpöytäkirjat sitten vuosikymmeniltä sen jälkeen, niin ne selvästi rajoittaa huumausaineiden valmistuksen ja kaupan ainoastaan lääkkeellisiin ja tieteellisiin tarkoituksiin. Ja nämä sopimukset on ratifioinut noin 180 maailmanvaltiota tällä hetkellä. No, kun keskustellaan sitten kannabiksen laillistamisesta nykypäivänä, Suomessa varsinkin, pohditaan usein huomaamatta vähintäänkin kahta eri kysymystä. Eli sitä, tulisiko kannabiksen olla laillista ja sen jakelu tai myynti säädeltyä, niin kuin esimerkiksi alkoholin ja tupakan. Tai tulisiko kannabiksen käytöstä tai pienten määrten hallussapidosta omaan käyttöön rangaista. Sitten on tärkeää myös huomata, että usein tähän kannabiksen laillisuuskeskusteluun otetaan mukaan myös keskustelu kannabiksesta lääkkeenä, eli lääkekannabiksen. Aha, no nyt tässä ei näköjään mun animationi toimi. No, nyt mulla on kaikki pisteet siellä jo valmiina, mutta eli siis tässä kuvassa havainnollistetaan sitä, mistä siinä laillistamiskeskustelussa oikeastaan kysymys, eli kannabiksen käyttö, myynti ja jakelu voi olla laissa kiellettyä tai se voi olla sallittua. Toisessa ääripäässä on käyttörikos, jossa kannabiksen käytöstä seuraa rangaistus, kun taas toisessa ääripäässä on nämä vapaat markkinat, joita nyt esimerkiksi sitten Yhdysvaltojen tietyt osavaltiot tällä hetkellä edustaa. Siihen väliin mahtuu myös muita vaihtoehtoja. Voidaan puhua depenalisaatiosta, jossa edelleen huumausaineiden tai kannabiksen käyttö on laissa kielletty, mutta siitä ei käytännössä seuraa rangaistusta. Siitä on edelleen vaiheessa voidaan puhua dekriminalisaatiosta. Edelleen puhutaan, että sanotaan, että kannabiksen käyttö on laissa kielletty, mutta sille ei ole laissa määrätty enää mitään rangaistusta. Sen jälkeen tapahtuu vasta laillistaminen. Silloin mennään sinne sallitun puolelle, jolloin laki sallii säännellysti tai vapaasti kannabiksen myymisen ja jakelun. No, Yhdysvallat on nyt sitten hyvä esimerkki siitä toisesta ääripäästä, eli vapaista markkinoista. Kannabiksen laillistaminen on edennyt aika nopeastikin Yhdysvaltojen eri osavaltioissa. Ensimmäisenä Washington ja Colorado hyväksyivät kannabiksen laillistamisen kansanäänestyksessä 2012. Sen jälkeen joukkoon on liittynyt Oregonin ja Alaskan osavaltiot. Ja nyt puhutaan, että Kalifornia olisi mahdollisesti se seuraava. Yksittäisiä kaupunkejakin on, muun muassa pääkaupunki Washington DC. Mutta on hyvä ehkä tässä vaiheessa huomata tai mainita, että tämä on tietyllä tavalla ongelmallinen tilanne, mä palaan siihen kyllä myöhemmin, mutta siis liittovaltionahan Amerikan Yhdysvallat on ratifioinut YK-sopimuksen, joka kieltää kannabiksen jakelun ja myymisen. Mutta nämä osavaltiot ovat sitten tehneet kuitenkin omat lailliset ratkaisunsa asian suhteen. No, tämän kannabiksen laillistamiset Yhdysvalloissa voidaan nähdä osana isompaa irtiottoa huumesodasta ja vankiloiden täyttämispolitiikasta. Ja Obamahan on tietyllä tavalla myös omissa kommenteissaan viitannut juuri tähän, jossa
Ja Yhdysvalloissa tässä näkyy muun muassa myös niin sanottu rasismi ynnä muu, joka on otettu myöskin esiin nimenomaan huumausainerikoksissa. No, kun se nyt on sitten kuitenkin laillistettu siellä, niin mitä kokemuksia siitä nyt sitten tällä hetkellä on? Mitä siitä tiedetään? Mitä Coloradossa esimerkiksi on tapahtunut? No, siitä on odotettu tietenkin koituvan jotain hyötyä. Kannabistuotteita verotetaan Coloradon osavaltiossa, kuten mitä tahansa muitakin tuotteita tai palveluja. Sen lisäksi kannabistuotteille on laitettu tällainen erillinen lisävero. Lääkekäyttöluvan haltijat, joita on noin 1,5% Coloradon asukkaista, saa edelleen ostaa sitä verottomasti, mutta niin sanotut huvikäyttäjät, joita on arviolta ehkä 12% tällä hetkellä, maksavat siitä siis verot. Tällä hetkellä Colorado arvioi saavansa niistä noin 40 miljoonaa dollaria vuosittain. Kansallisella tasolla puhutaan jo 1,5 miljardin dollarin bisneksestä, ja jos nämä laillistamiset etenee tätä vauhtia, tai mitä on arvioitu, niin bisneksen odotetaan kasvavan peräti 10 miljardiin dollariin vuoteen 2019. Eli ihan pienistä rahoista ei ole kyse. No, Coloradolle on koitunut sitten siitä myös muuta hyötyä, eli turismi on kasvanut. Denveristä puhutaan kannabisturismin pääkaupunkina, ja ilmeisesti siellä tosiaan turismi on lähtenyt kovaan nousuun. Siitä minulla ei ole mitään tietoa, paljonko turistit tuovat sitten Coloradolle tästä taloudellista hyötyä. Mutta myös odottamattomia hyötyjä on Coloradossa raportoitu. Eli siellä on opioidikuolemat lähteneet laskuun kannabiksen laillistamisen myötä. Nämä opioidikipulääkkeet on siitä harmillisia, että varsinkin yhdistettynä muihin päihteisiin, niin ne aiheuttaa tällaista hengityslamaa. Mutta nyt kun kannabis on laillistettu, niin ilmeisesti osa kipua itse opioideilla lääkinneistä ihmisistä on vaihtanut sitten nämä opioidipohjaiset kipulääkkeet kannabikseen, ja näin ollen siellä on huomattu tällainen niin kuin muuttunut trendi siinä, että opioidikuolemat on lähteneet laskuun. Mutta haittojakin on odotettu, että on nähtävissä. Yhdysvaltain osavaltioissa, joissa tämä kannabiskauppa on erittäin markkinavetoista, laillisen myynnin ja mustan pörssin väliseen suhteeseen liittyy jonkun verran ongelmia. Eli kannabista on kulkeutunut laillisilta markkinoilta mustan pörssin puolelle, etenkin niissä osavaltioissa, jotka eivät ole laillistaneet kannabiksen käyttöä. Ja itse asiassa myös mustan pörssin puolelta on todettu valuvan kannabista laillisillekin markkinoille. Ja sitten mä mainitsin nämä poliittiset ongelmat, joissa Yhdysvalloissa nyt ponnistellaan, koska tosiaan vaikka nämä Washington, Colorado, Alaska, Oregon on laillistaneet kannabiksen jakelun ja käytön, niin ne rikkoo sillä liittovaltion lakeja. Liittovaltio on ratifioinut YK-huumausainesopimukset ja ne on selvästi siellä kielletty. No, terveydenhuollon kustannukset on myös lähteneet tämän jälkeen nousemaan. Kannabiksen saatavuuden lisääntymisen on odotettukin lisäävän terveydenhuollon kustannuksia. Tällaiset akuutit ongelmat on tietysti helppo havaita, niin kuin ehkä myrkytykset tai muut tapaukset, mutta sitten tietysti tällaiset krooniset terveysongelmat, jotka ehkä näkyy sitten vasta pidemmän ajan ja runsastuneemman käytön seurauksena, niin niistä on vaikea tehdä mitään arviota. Mutta esimerkiksi ensiapukäynnit liittyen kannabikseen on merkittävästi kuitenkin todettu lisääntyneen. No, odottamattomia haittojakin Coloradossa on raportoitu. No, palovammat ja tulipalot on yksi tällainen, mitä ehkä ei monet osannut odottaa. Se liittyy kannabiksen uuttamiseen, eli esimerkiksi THC uutetaan kannabiskasveista butaanikaasun avulla, ja kaikki varmaan ymmärtää, että kaasun käyttäminen ehkä kotioloissa tai jossain muussa niin on vähän riskialtista, ja tulipaloja ja palovammoja on raportoitu kannabiksen valmistukseen liittyen. Ja sitten tämä alkoholi, eli alkoholin kulutus ei vähentynyt kannabiksen laillistamisen myötä Coloradossa, vaan se on kääntynyt siellä nousuun. Sitä ei ehkä osattu odottaa siellä. Ja sitten valitettavin ehkä on tämä lasten THC-myrkytykset.
Eli suurimmassa osassa nämä lasten myrkytystapaukset liittyy syötäviin THC-valmisteisiin. Eli siis vapaalla markkinoillahan siellä myydään kannabisvalmisteita ihan laidasta laitaan. Ei ne ole kaikki teetä tai poltettavia savukkeita, vaan siellä myydään esimerkiksi ihan nallekarkkeja ja leivonnaisia. Ja se on tosi valitettavaa, koska niistä juuri on tullut näitä lasten myrkytystapauksia. Mutta nyt ymmärtääkseni osavaltiot on tiukentanut säädöksiä koskien näitä varsinkin esimerkiksi pakkausmateriaaleja ja muuta turvallisuutta, jotta niin kun tästä ongelmasta päästäisiin mahdollisimman nopeasti eroon. Eli oikeastaan yhteenvetona nyt sitten tästä Yhdysvaltain vapaiden markkinoiden esimerkistä voisi olla se, että maailma nyt sitten seuraa kyllä silmäkovana, mitä siellä tapahtuu, koska kymmeniä vuosia on pohdittu sitä, mitä tapahtuisi, jos kannabis laillistettaisiin, ja nyt se on tehty. Nyt oikeastaan vaan voidaan sitten seurata, että mitä siitä tulee. Tuleeko siitä on isoja ongelmia vai ei? No sitten siinä kartassa puhuttiin siitä säännellymmästä, laillisesta, mutta säännellymmästä tavasta myydä ja jaella kannabista. Uruguay on siitä esimerkki. Se on alkanut rakentaa valtion monopolia. Vähän niin kuin esimerkkinä meillä on alkoholissa valtion monopoli. Eli se hyväksyttiin jo 2013 siellä se laki, mutta se on käytännössä viivästynyt niin, että se on oikeastaan täytäntöönpantu vasta tämän vuoden alusta. Lain mukaan Uruguayssa marihuanaa voi ostaa laillisesti vain 18 vuotta täyttänyt Uruguan kansalainen tai vakituisesti maassa asuva. Tällä pyritään estämään varsinkin kannabisturismin syntyä. Käyttäjien pitää rekisteröityä, antaa sormenjäljet, ne saa käyttäjätunnukset rekisteriin, eli se on hyvin valvottua, niin kasvatus kuin ostaminenkin. Ja itse asiassa ne osto- ja kasvatusmäärät on jopa ihan grammatasolla määritelty, paljonko viikko- tai kuukausitasolla ihmiset saa ostaa. No tämän taustalla on ajatus siitä, että sallimalla tämä valvottu tuotanto ja ennen kaikkea edullinen myynti, niin rikollisjärjestöiltä poistetaan silloin mahdollisuus ansaita tällä kannabiskaupalla ja houkutella ihmisiä sitten näiden niin kutsutusti vakavampien huumausaineiden käyttäjiksi. Mutta tässä on ongelmiakin kyllä ajateltu tulevan varsinkin siitä, että jos se myyntihinta on erittäin alhainen, mitä siellä on niin kuin suunniteltu, se lisäisi käyttöä. Ja se, että viljely välttämättä, tässä käytetään Uruguay käyttää sopimusviljelijöitä, se ei välttämättä se viljeleminen ole kannattavaa niin matalalla hinnalla, jolloin joko valtio joutuu tukemaan näitä viljelijöitä, tai ne alkaa myydä sitä kalliimmalla hinnalla sitten mustaan pörssiin. Tämä on tosiaan nyt sitten vasta tämän vuoden alusta ollut voimassa, ja tästä ei ole saatavilla vielä mitään tietoa, mitä se on siellä muuttanut tai mihin se on vaikuttanut. Sitäkin voi vaan jäädä odottamaan. No sitten jos me ollaan siellä punaisen laatikon puolella, niin siellä ehkä se lievin malli oli tämä dekriminalisaatio. Eli se, että se on edelleen kannabiksen myynti, jakelu, käyttö on laissa kielletty, mutta käytöstä ei seuraa rangaistusta. Sille ei ole määrätty laissa rangaistusta. Eli Portugali toimeenpani vuonna 2000 huumausainestrategia, johon liittyy siis kaikkien huumausaineiden käytön kriminalisointi, ei kannabiksen, vaan kaikkien huumausaineiden. Puhutaan Portugalin mallista. Eikä tämä kaikkien huumausaineiden dekriminalisointi tarkoita sitä, että Portugalissa saisi käyttää ihan vapaasti huumeita nytkään. Mutta politiikassa lähdettiin siellä etsimään niin kuin ratkaisuja ongelmaan lainvalvonnan näkökulmasta siirtymällä haittojen vähentämisen näkökulmaan. Ja tosiaan tämä dekriminalisointi ei liittynyt kannabikseen, vaan itse asiassa massiiviseen heroiiniongelmaan. Jotta voisi ymmärtää sen tilanteen, mikä Portugalissa oli ennen tätä vuotta 2000, niin on hyvä muistaa, että siellä oli lähes 50 vuotta hirveän tiukka diktatuuri. Se oli hyvin suljettu maa, jossa ei ollut huumeongelmaa. Sitten tuli 74, nelikkavallankumous. Hyvin lyhyessä ajassa Portugali vapautui täysin. Kaikki siirtomaat vapautui ja Portugali itsessään vapautui. Ja silloin tuli heroiini. Tuli toki kannabis ja muutkin päihteet, mutta etenkin heroiini. Ja 1987 arvioitu, että Portugalissa on ollut yli 100 000 heroiiniriippuvaista ja yli 100 000 heroiinin satunnaiskäyttäjää.
Se on ihan valtava määrä, ei Euroopassa eikä juuri oikeastaan missään muuallakaan ole raportoitu sellaisia lukuja, niin se kertoo jotain siitä Portugalin huumetilanteesta. Suonen sisäisen käytön myötä tuli tietenkin myös massiiviset HIV, C-hepatiittiepidemiat ja kaikenlaiset muut tartuntataudit. Sitten tilanteen ratkaisemiseksi piti tehdä jotain. Ja silloin ehdotettiin, että kaikkien huumeiden käyttö dekriminalisoitaisiin, jotta voitaisiin keskittyä haittojen vähentämiseen ja hoidon merkittävään parantamiseen. No, käykö tämä Portugalin malli sitten muille? Koska tätä mallia on pidetty todisteena siitä, että vaikka rangaistavuus poistetaan, ettei käytöstä ole mitään sanktioita, niin ei se lisää huumeiden käyttöä. Mutta täytyy tietenkin muistaa, että Portugalissa tämä huumeongelma oli aivan eri pakkaa kuin esimerkiksi meillä. Eli maissa, joissa huumeiden käyttö on vähäistä, niin sillä voi olla hyvinkin erilaisia vaikutuksia, jos käytön rangaistavuus poistetaan. Eli jokaisen maan pitäisi miettiä ne vaikutukset sen mukaan, minkä se maan huumeongelma on. Toisaalta on hyvä myös muistaa, että pelkkä kannabiksen dekriminalisoinnilla voi olla hyvin erilaisia vaikutuksia kuin tässä mallissa, jossa se poistettiin, käytön rangaistavuus poistettiin kaikilta huumeilta. Syy- ja seuraussuhteiden osoittaminen on aina hirveän vaikeaa tällaisissa monimutkaisissa ongelmissa. No sitten meillä oli se depenalisaatio. Ja mä olen ottanut tähän esimerkiksi kysymysmerkillä, mutta kuitenkin. Eli vaikka Suomessakin kaikkien huumeiden käyttö, niin kuin kannabiksenkin, on laissa kielletty, ei meidän seuraamusjärjestelmää voi millään tavalla verrata esimerkiksi Yhdysvaltojen rikosseuraamusjärjestelmään niissä osavaltioissa, joissa käyttö on edelleen rikos. Eli meillä laki on käytännössä kyllä tiukempi kuin mitä käytäntö. Pelkästä käytöstä, niin kuin täällä jo keskustelussa, paneelikeskustelussa todettiin, pelkästä käytöstä ei Suomessa kukaan joudu vankilaan. Poliisi voi sakottaa ilman minkäänlaisen rikossyytteen nostamista. Meillä sitoutuminen päihdekuntoutukseen on vaihtoehto rangaistukselle. Ja ensikertalainen alaikäinen, niin kuin sekin jo täällä aikaisemmin todettiin, voi välttää seuraamukset osallistumalla syyttäjien järjestämään tällaiseen monihallinnolliseen puhutteluun. Eli ehkä Suomessa voidaankin oikeastaan puhua voimassa olevasta harkinnanvaraisesta depenalisaatiosta. No mitä sitten, jos kannabis laillistettaisiin tai huumausaineiden käyttö dekriminalisoitaisiin Suomessa? Näistä maailmalla saatavista esimerkkeistä ei voi suoraan päätellä, mitä Suomessa tapahtuisi. Mutta päihdetutkimuksista tiedetään sen verran, että tarjonta vaikuttaa kulutuksen määrään. Eli on siis syytä olettaa, että matalan käyttöasteen maissa, niin kuin esimerkiksi Suomessa, niin kannabiksen vapauttaminen täysin laillisille markkinoille todennäköisesti lisäisi aineen käyttöä, ainakin aluksi. Suomessa laillistamista on puollettu sillä, että kansanterveys kohentuisi, jos kuluttajat vaihtaisivat alkoholin kannabikseen. Mutta ainakaan lyhyellä aikavälillä tutkimukset ei ole antanut tähän tukea, sillä Suomessa kokeilleet nuoret käyttävät alkoholia myös keskimääräistä enemmän. Kannabis ei ole ainakaan Suomessa tullut alkoholin tilalle, vaan sen rinnalle. Ja tätä tuki myös ne havainnut sieltä Coloradon osavaltiosta, jossa alkoholin myynti oli laillistamisen jälkeen lähtenyt nousuun. Mutta se, että mistään pysyvämmistä vaikutuksista oikeastaan niin Yhdysvalloissa kuin missään muuallakaan voi tehdä yleensä johtopäätöksiä vasta 5-10 vuoden päästä lakimuutosten jälkeen. Huumepolitiikassa on tapahtunut lyhyessä ajassa paljon sellaista, mitä ei vielä joitakin vuosia sitten pidetty edes mahdollisena. Ja kaikki nämä muutokset heijastuu siihen keskusteluun, mitä me käydään täällä Suomessa. Karoliina totesi, ja täällä keskustelussakin on tullut monesti ilmi, että kannabiksen käytön, niin kokeilun kuin säännöllisen käytönkin suhteen, meidän kansalaisten asenteet ja mielipiteet on selvästi lieventyneet. Kuitenkin esimerkiksi nämä kansalaisaloitteet koskien kannabiksen laillistamista tai käytön dekriminalisoinnista, ne ei ole ylittäneet sitä vaadittavaa 50 000 äänen kannatusrajaa eduskuntakäsittelyä varten. Eli tästä näkee, niin ainoastaan 2 lakialoitetta on päässyt edes noin vajaaseen 50% prosenttiin.
edelleen siellä on yksi, oikeastaan siellä on aina joku käynnissä. Melkein silloin, kun yksi loppuu, niin toinen alkaa. Ja se vaihtelee tosiaan käytön dekriminalisoinnista sitten pelkeen vapaaseen lailliseksi aloitteeseen. Suomi on kuitenkin siis sitoutunut edelleen YK:n huumausaineyleissopimuksiin, mutta me pystytään ihan hyvin niiden puitteissa tekemään terveyslähtöistä huumepolitiikkaa. Meillä on opioidikorvaushoito, mistä on puhuttu. Se ei ainoastaan paranna käyttäjien elämänlaatua, vaan se myös vähentää rikollisuutta. Meillä on toimiva neulojen vaihto-ohjelma ja terveysneuvontapalvelut. Meillä on saatu neulojen vaihdolla HIV-tartunnat ihan minimiin. Eli esimerkiksi vuonna 2013 meillä on raportoitu 3 tietyistä neulojen ja ruiskuista tarttunutta HIV-tartuntaa. On myös muistettava, että poliisi- ja syyttäjälaitos ei ainoastaan ylläpidä kontrollia, vaan osallistuu myös ehkäisevään työhön esimerkiksi ohjaamalla käyttäjiä hoitoon. Kuten todettua, laillistaminen ei siis ole ainoa vaihtoehto huumepolitiikassa. Keskustelua voi ja tulisikin käydä myös käytön kontrollin lieventämisestä ja sen mahdollisista vaikutuksista. Kiitos.